Taas on saatu maa valkoiseksi. Huomenta vaan perjantai. Otan kahtomaan, onko tuossa vielä kaveri tuossa puussa. On. Mikäs se on? Teerikö se? Onko se teeri? Tulokohan se päälle, jos sinne mennään lähemmäksi. No minkä näköinen se metsä on? Se on vähän saman näköinen. Iso tuo ainakin. No ne on, lähti. Sinmän. Se on ravan puu. Se on tuolla. Eilen vähän suunnittelin, että olisi lähtenyt käymään aamulla sillä rannassa. Eipä oikein. No, voisi sillä käydä kaahtumassa. Eli se on vielä uudemmassa hommassa. Kävisi kaahtumassa, onko siltä jäät miten lähtövalmiina. Jahas, jatketaanpas perjantai-päivää. Kello tulloo. Eikö sehän on jo yli puolen päivä. Mennäisin vähän, että lähdenkö sinne rantaan tänään, mutta lähdenkin huomenna, kun näyttää vähän parempaa ilmaa, kahtomaan mikä sillä tilanne. Ainakin nyt kahtomaan, missä kunnossa siellä on paikat ja mitä sillä pitää tehdä ja mitä sinne tarvii viiä ja silloin muutamia viikkoja sitten sanoin siitä kyleestä, kun se on kippeä. Kun se tuli äkillisesti siellä, kun kävin viemässä sen puukuorman kaupunkiin. Niin en tiedä, olisiko se siinä jotenkin retkahtanut, kun sitä perälautaa kärjestä irratin tai jotain vastaavaa. Mutta se on niin kuin jo semmoinen vähän ehkä parempi. Mutta eilen kävin kaupungissa jälleen kerran, eli kaupunkiin ei kanta enää lähteä ikinä. Kävin tosi autolla. Ei mielestäni kyllä mitään muuta kuin kauppakassien kantamista ja tämmöistä vähän oli siinä. Moi Topi. Nyt on niinku aivan järjettömän kippe. Siis se on niinku tästä suoraan kainalosta alaspäin. Alin kylkiluu ja heti sen alapuolelta, ehkä vähän alapuolelta. Siitä sitten tänne eteenpäin, semmonen 10 senttiä pitkä. Kohta, niin ihan kaikki, varsinkin tänne päin, eikä se yhtään. Topi! Et pure sitä johtoa. Eikä se yhtään tänne päin kallista. Ja kaikki liike ja hengittäminen ja kaikki, niin ai. En tiedä. Mutta paketti tuli. Nyt kävin sen hakemassa ihan vartavasten. Kun tuli eilen vasta niin myöhään tieto, että paketti tullut postiin tänne. Pakettiautomaattiin. Niin kävinpähän nyt, kun en tiedä milloin menen seuraavan kerran kaupunkiin. Ruvetaan avoamaan, mitä täältä löytyy. Ha. Painaa jonkun verran. Saapko tätä edes näyttää videolla, sitä en tiedä. Nyt Topi, täällä on katkoteräveitsi. Iskä tietää kokemuksesta, että nämä on vaarallisia vehkeitä. Mhm. On märkä ja harmaa päivä tänäänkin.
Mitä? Avaa tästä lukkoa siinä. Avaa tästä. Avaa tästä. Mie veikkaan, että täällä ei ehkä näitä oo, mitä tässä... Ei ne paina näin paljon. Avataan tästä. Sitten jos tätä ei saa näyttää videolle, niin sitten se jää teille ikuiseksi ajoiksi arvoitukseksi, mitä täällä oli. Okei, siis täällä on myös. Eikö, onks ne niitä? Eikö, täällä on myös näitä. Mutta täällä on myös jotain muutakin. Onko teillä joku lappukin? Ihan tähän saapu tästä lukkeen. Ei tässä kielletäkään, eikä tässä mitään salaista pitäisi olla. Moi Savonturaukko, tässä sinulle saunan padan puhdistuslaite. Pitäis noen lähteä aika nätisti irti. Toivotaan, että tulee perille näillä osoitetiedoilla. Hyvää kevättä. Terveisi Turaaja Kemistä. Kissoille terkkuja. Topi, myös sinulle terkkuja. Se Topi nyt varastat taas tän soun. Eli täällä on myös näitä, mie tiiän, jos miekin pannaan tuohon pöydälle, niin... Herää mielenkiintoa. Jollakin, no niin, taas sulla yritetään vähän jo ruveta. Näin paljon on näitä sytytyspaloja. Puupohjainen. Tämmösiä minä en ikinä muuten käyttänytkään. Joo, eli nää laitetaan siihen vaan. Sytytettävän materiaalin päälle 3-4 sytytyspalaa tasaisesti pyramidin muotoon. Elähän ota nyt Topi niitä. Sytytetään. Niin tässä ei ole raapasopintaa. Laitetaan nää nyt tänne takaisin. Sieltä toinen Turaaja laittoi paketin. Okei. Avataan. No nyt! Kahtokeeha! Topi, minä näyttäisin tuohon kameralle. On muuten tyylikäs. Kahva. Sitten on, mistähän teräksestä tämä on tehty? HSS-D, mitä se tarkoittaa? Onko se nyt ruostumatonta? Tämmönen terä tässä. Joo, tämähän on muuten varmasti aika passeli siihen tarkoitukseen. Onhan se kyllä siihen tehty. Topi, tää on tosi terävä tää terä tässä. Et rikoo yhteistä. On muuten hieno ja hyvin tehty. Kyllä. Joo. Miten se lukkuu? En tiedä. Mutta joo, tätä testataan heti, kunhan tämä vähän jos helpottaisi tämä kylyki. Niin tämä puhuisi tässä padan tuon se noki pois sieltä. Se on silloin, onko sitä nyt muuta puhuistettu kuin... Ei oo, kun yhden kerran. Silloin vuosi sitten, kun muutin tähän. Ei kiinnostanut Topia ennen. Taisi jäädä muuten viime syksynä puhuista, mutta...
Hyvähän se vissiin pari kertaa vuoteen olisi tehnyt. Semmonen. Kyllä vaikuttaa toimivalta peliltä jo tälleen etukäteen. On. Suuret kiitokset sinne Kemin suunnalle. Hyvin on turattu. Kyllä. Ei tätä kyllä enää voi turraamiseksi sanoa. Kyllä tämä on ihan tehty. On näkö, että on hitsaushommia tehty aikaisemminkin. Oh. Nytpähän on tämmönenkin työkalu sitten. Kiitoksia vielä yhden kerran. Semmonen tuli sieltä. Otetaanhan testikäyttöön heti, kun mahdollisuus tulloo. Nyt meidän tänään varmaan kuvaille lisää mitään. Alkaa olla taas lumeet sulanut. Mut nythän se näyttäisi vappuun kohti, niin lämpenevää suuntaan. Ja äsken kahdin tuossa, kun kävin kaupungista hakkettuun tämän paketin, niin ruppee tummaks menemään tuossa lahen paukamassa ainakin se jää. Että ei varmaan mene pitkään, kun se lähtee siitä. En tiedä sitten, mikä on lammessa se tilanne, mutta huomenna se varmaan selviää. Eiköhän sinne lähetä huomenna pyörähtämään. En kehto tänään lähteä. Mutta tämmönen tuli sieltä ja vappuu kohti simaa pöhisöä jääkaapissa ja katsotaan mitä viikonloppu, ainakin se rantakäynti. Mutta nyt me toivotan kaikille hyvää viikonloppua, perjantain jatkoa ja viikonloppua ja kahdellahan taas seuraavia askareita varmaankin huomennaan. Ei kun morjesta.